Tämä on makkara. Tämä on suomalainen perinen ruoka, kun lähtee luonnonhelma. Olemme täällä kauniilla suomalaisella järven rannalla juuri tässä grillaamassa makaraa. Tämähän olisi kyllä valmis, mutta kun se tehtiin jääkö, kun siinä perkele kuvasin. Koitetään tipu sinne saatana nuotio. Kuulostaa nyt ennenkin silleen, että se on se saatana paskatuuri niin sanotusti mukana. Tässä kuule makkaraa ollaan grillaamassa täällä keskellä luonnon helmaa tässä Oulusta joku 100 kilometri vittuun. Ei näkyy missä me ollaan, mutta sitten luonto tää näyttää olevan. Siinä on vittu vettä ja kaloja näyttää hyppivänä silloin tällöin. Aurinko paistaa, saatana täällä on luonnon keskellä. Onks tää perkele yleinen uimelta, kun tuolla on toi saatana pelastusrengas tuolla vitussa? Ei tää kuule pojat tajannut olla missään keskellä luonnon helma. Tuolla on saatana uimakoppeja keskellä mettää! Että kun ei saatana olisi ole katsoa, mihin tulee kuvaamaan tää meidän ohjelmaa. Tämä on saatana laitonta hommaa, perkele! Ei jumalauta, ei tästä tule mitään. Minä lähden kotia saatana makkaran kanssa. Vittuu kaikki sytytysaineet perkele, kun tulee kukaan mitään oikein.